tulee Forssell laidalle ja ei muuta kuin laitahan ykkösellä pallo eteenpäin. Näin tekee Forssell. Heikkinen nostaa pallon rankkaran rajan sisäpuolelle ja veto. Oi! Upea maali! Maalintekijänä jälleen Jonathan Johansson. 5 viimeistä Suomen-peliä ja 5. maali. Herra jestas, mikä pommi. Johansson. Lauantai jäljittää ainakin vähän osastoa falsetti, mutta ei se mitään. Johansson ei ole epävireessä. Pallo maaliin, maalivahti Knudsenin näppien kautta aivan ylänurkkaan. Maalin kattoon ja Heikkisen keskityksestä Suomi johtoon. Oi oi. Heikkisen tommonen... Onks tää kukkupallo? No tää on kukkupallo, mutta kyllä pelaamin täytyy nähdä tää nyt, että Titti Johansson mukaan huono jalkapallolla, ei osaa tehdä maaleja, ei mitään. Aivan loistavassa vireessä viime aikoina. Ja Suomen Braaten hyvä syöttö. Oiland tarjoilee ja sinnehän se menee. Jon-Arne Riise 1-1. Mäenpää ei voi mitään. Riise, jolla on kaameat vasurivedot tavaramerkkinä. Siinä pelattiin kyllä tilanne hienosti loppuun saakka. Oiland sai pallon Braatenilta. Norjalaiset kammuttelivat ja Riise tällä pallon hättiin 1-1. Siellä pelattiin Suomen vasemmalla laidalla vähän huolimattomasti tilanne, josta päästiin hyvään keskityspaikkaan ja keskitys meni läpi. Siitä Kallio ja Porokaran välistä pääsi syöttämään ja kova keskitys, joka meni läpi ja siellä on vasen pakki noussut rankkarialueella ja hieno veto maaliin. Braaten, Höylän ja Riise. Ei Mäenpäällä mitään jakoa tässä. Ei mitään jakoa. Hyvä veto vielä maaliin. Esityöntekijät siis Höjland sekä Braaten, joka on ollut Norja. 1-1 numeroissa ollaan. Norjahan on ollut kirkkaasti näissä maaotteluissa niskan päällä. Tänään on Suomi hallinnut kenttätapahtumia. Nyt tulee keskitys Kaare. Ei. Sinne se menee. Höjland. Vähän niin kuin näissä muutamassa maaottelussa aiemminkin on nähty tässä viimeisessä peleissä. Ettei vaan olisi ollut oma maalisesta. Aivan viime hetkellä Hollandilla on pieni kulma. Eipä vastaa kyllä kenttätapahtumia, ei missään nimessä. Sinne se menee ja maali edestä. Toni Kallio on viimeinen pelaaja, joka koskee palloa. No ei tästä hernettä enää vedetä. Lauantaina tuli hieno voitto. Tänäänkin pelissä on paljon hyvää. Nyt näyttää siltä, että takkiin sitten lopulta tulee, vaikka olin jo aivan 100 varma, että tasan päättyy tämä peli. Voihan se vielä päättää, mutta Höjland. Kuunnellaan, kun Haugen huudattaa. Hänkin tämän kaltaista. Suomen pelissä on paljon hyvää. Nyt on vapaana Jeremenko junior. Porokara yläriva on ollut Forssellin paikka ja nyt Oi, kyllä! Jeremenko junior! Se on kaunis maali. Ei siitä mitään Norja-voittoa tullut. Tätä odotettiin. Kunhan vähän maali Piruen seinille. 2-2. Jeremenko juniorin uskomaton herkuttelu. Ja sinne menee 14 aamaottelumaali. Olipahan pelimiehen osuma ala. Jeremenko junior. 2-2. Kyllä oli. Ansaittu tasoitus. Ansaitu tasoitus ja tässä nähdään hänen pelinäkemyksessä, että jälleen haki palloa tuolta laidalta. Ajo keskelle, näki, että maalivahti oli ulkona maalista ja laittoi nätisti takakulmaan. Hieno ja ansaittu maali. 2 sanalla ilmaistuna. Fantastinen osuma. Kyllä Suomen maalit tänään on ollut molemmat. Paljon. Litmasen ensimmäinen puoli ja se mitä hän pelasi oli hyvä. Kuivasto ei muuta kuin tarkkana siellä alakerrassa. Tetei. Ja pallo pois Kams PDC:n. Ei voi olla totta. Ei voi olla totta. En sano mitään. Sanon vain Kams PDC. Sanon kuitenkin jotain. Kans PDC veteli tänään muutaman kerran palloja 30 metriä ohi. Ja nyt hän näyttää, että vasuri Kuti on kova ja tarkka. Pallo maaliin. Onko se Mäenpään maali, en tiedä. Veto-ohjeen. No ei se maalivahin maali ole, että hieno veto. Tänään ollaan nähty kyllä toinen toistaan hienompia maaleja, mutta totta kai Suomen peli tässä viimeisellä 5 minuutilla pitää ajatella, että se pitäisi laittaa poikki. Tämä peli oli periaatteessa jo pelattu ja sitten vielä tuli 1 maali. Ja nyt